Tervetuloa uuden vuoden paukkujen esittelyvideota. Pyrotietäjän paukut. Olen kuvannut teitä jo kerran, mutta menin siinä vähän turhaa puhumaan jostain ihan ylimääräisestä rakenteesta, mitä en todellakaan ammu. Ja jos se leikkaisi, niin siitä videosta tulisi todella epäselvän. Helpompi on kuvata uusiksi. Ja niin siis aloin selittää jotain vanhoista turvotuntereista, mitä on viime vuodelta ja toissa vuodelta jäänyt, mutta he on ihan turhaa selittää. En varmaan ammuisi niitä. Ja sitten kans näin ajattelin esitellä, mutta emme jaksa näitä esitellä. Ihan turhaa paskaa esittelyä. Mennään vaan ihan kunnon tuotteisiin, mitä mä oon ostanut Ratialta ja muualta. XXL Thunderit tosiaan ilmapommeista aloitetaan. Sitten Redline, Viperiboksi ja toinen Viperiboksi. Tässä on tämän vuoden Ratia ilmapommit. Näillä mun mielestä pärjää. Nämä on kaikki isoja, hyviä tuotteita. Tuon olisi ostanut vielä toisen, jos olisi ollut tänään kun käytiin. Sitten muutama Tusina Thunderi, eli SP-tundereita. Ja tosiaan turvatundereita saatan ottaa kaapista, saatan ostaa uusia. Jotain tein. Mutta tosiaan siinä. Ja tässähän on meidän koko vuoden ilmapommi-arsenaali. Ja tosiaan patojen purku ilmapommeja mä en jakka käyttää uutena vuotena, mutta ammutaan kunnon raketteja. Noin vaan menee säästöä. Kerrostuksia pitäisi joskus heittää. Sitten mennään roomalaisiin. No aloitettiin roomalaispadoista vähän hassumpaa, koska yleensä roomalaiset aloitetaan ihan perus kyttilöistä, mutta joo. Siinä on 2 kappaletta roomalaispatoja ja nämä on oikeastaan tosi hyvät. Paremmat kuin väripallo vai mikä väripatruuna onkaan rakettitukulta ja halva. Sitten kädessäni on jo muutama roomalaiskynttiläkeppi. Roomalaiskynttilä Overload 8. Ihan paras. Tämmönen. Ja näähän vielä posahtaa siitä, että kun se panos menee tonne se väripallero. Ja sit se posahtaa siellä ilmassa vähän niin kuin kaikki nämä ilmapommit. Ja yleensä mun mielestä roomalaisissa ei oo. Olen aina ostanut noita. Oon mä muitakin ostanut, mutta mä en oo ampunut niitä josta. Viimeisimmäksi isovälipölli on ainoa sellaisen. Koska mä en oo hirveästi niitä ostanut. Sitten keppiraketeissa tänään toimii ainoana Tomahawk. Ja ärsyttää, koska en ostanut Titan VI:tä, mutta sillä ei voi enää minkään. Niitä ei tuu meidän pisteelle ilmeisesti ollenkaan. Ja en mä enää jaksa sinne pisteelle käydä, kun tänäänkin käytiin. Ai niin, pienet sälät. Mä olin sieltä patoja. Tässä on ne. Ja pieniä säihin mä voin nyt lisätä noita omaa hetkona. Meillä pitäisi olla siinä. Pieniä säihin mä vielä lisään nää, koska nää pitää nyt sävittää ja mä en näitä muutakaan ampua. 7 grammanen mustaruuti. Tuokin on mustaruuti. Toi on ihan joku sälä. Tuo sininen. Joo, kyllä nää voisi tänä vuonna ampua. Sitten Delete. Pato. Ja vielä 2 kappaletta patoja. Spitfire. Ja Spitfire. Ja vielä tämän videon loppuun. Itse asiassa, hei, näitä sytyti. Mulla on tällainen sytyti. Ja ostan varmaan se Lidlin toisen sytyttimen vielä. Tää on oikein hyvä. Ei pitäisi mitenkään rikkoontua, jos ei te lumea työnnä. Ja hei, mihin käytättekö te ikinä sytytyspaikkaa? Mä en oikeastaan. Mä ikinä nähnyt käyttöönä on joku 2017 vuoden tuotteita varmaan, mutta joo, en tiedä, käytettekö te noita. Mun mielestä paljon helpompi kaikki on sytyttää. Sellaisella. Toki, jos on joku outo pata, mutta sellaisia ei taida olla. Joo, mutta kiitti kun katsoitte mun videon. Nähdään ensi videossa. Painakaa like, jos tykkäsitte ja niin, morjens, hyvää uutta vuotta. Näillä toivottavasti vaihtuu vuosi hyvin.